Nythän meillä on siellä Yrkkä, joka ilmeisesti haluaa protestoida. Teillä vietää protestiosio. On! Mun täytyy nyt saatana protestoida, mua nyt ottaa ja kyrpii. No, kerro. No. Mitä nykyajan nuoret tekee jollain vitun mopoautolla? Ai moppoautoa vastaan protestoi. Niin, se on näitä saatana rikkaitten kakaroitten hömpötyksiä. Mä oon nyt tässä kattellut paikallisen kaupan edes, niin isät ja äitit ostaa niille saatana velttoperseille mopoauton, että ne pääsee lähikaupasta hakemaan energiajuomaa, että ne jaksaa kävellä siihen mopoautoon. Espoon suunnalla mä oon ainakin huomannut semmoista ilmiötä, että nimenomaan tämmöiset jääkiekkoa pelaavat pojat ovat saaneet isukiltaan mopoauton sen takia, koska siinähän tavallaan isukit säästävät omaa vaivaansa, kun ei tarvitse kersaa sinne treeneihin sitä kuskailla. Aivan, mutta vittu, kun täällä ei kukaan edes pelaa mitään, kun ne vetää niitä helvetin poskareita tuossa kaupan edessä siinä mopoauton edessä ja jumputtaa passoja ja eihän tommoset vittu riukujalat jaksa edes kävellä. Se on totta. Energiajuomat on kaupan kassallakin siirretty siihen kassajonon eteen, ettei ne vaan väsy kesken, kun ne kantaa sen 2,5 desin tölkin siihen ja sitten ne imee sitä siinä huule pitkällä ja istuu siihen saatanan kotteroonsa ja rupeaa pyörittämään ympyrää. Siinä on tulevaisuus Suomeen. Tiedätkö mitä, Yrkkä? Toi on oikeastaan hyvä protesti. Joo, ja tää on niinku totta. Tää ei ole mitään fiktioa. Se ei ole fiktio, se on faktaa. Yrkkä, Kerro. mä en välttämättä ihan pistä kaikkea, mitä sanoit, niin nimeäni alle, mutta täytyy, mä myönnän sen, että mua ärsyttää mopoautot siinä suhteessa, ainakin tuolla päin, missä mä asun, niin mopoautot on parkkeerattu ihan miten sattuu. Niin, mutta eihän ne nyt jaksa sitä rattia vääntää, jos sitä täytyisi ajaa vähän paremmin parkkiin, niin täytyy ottaa energiajuomaa, ja sitten kun kauppa ei ole lähellä, niin jätetään auto siihen sillä lailla, kun loppuu hapa kesken. Joo, kyllä mä näkisin, että meillä tuossa nyt protestin tuotepalkintoja on, niin Yrkkä, me ei ole sua vielä palkittu, ja sä oot meille paljon soittanut ja paljon protestoinut, niin kyllä nyt on tullut aika sinunkin saada oma palkintosi. Aivan ehdottomasti. Ahaa.